Kesä on jo kulman takana. Kuulostaako mahdottomalta ajatus siitä, että sinä olisit viimeinkin tänä kesänä elämäsi kunnossa? Moni ihminen jää usein miettimään asiaa vähän liian pitkäksi aikaa, ja ne tuloksetkin jäävät haaveilun tasolle, ja joka vuonna on se sama lopputulos, että mitään muutosta ei ole tapahtunut. Minä haen tekijöitä kesäksi kuntoon 101-valmennuksen, jossa treenaamme sinut elämäsi kuntoon ja poltamme rasvaa erittäin nopeaa vauhtia, hyötykäyttäen niitä tekniikoita ja metodeita, mitä minä itse käytin minun edellisellä kehorakennuskilpailukaudella, jotka huomasin itse asiassa naurettavan tehokkaiksi. Valmennuksessa opetan sinua videolla treeniliikkeiden oikeaan suoritustekniikkaan sekä pieniin yksityiskohtiin, joilla on suuri merkitys kehityksessä. Anna minun auttaa sinua pääsemään kerrankin unelmiesi kuntoon, kuten olen jo auttanut tuhansia muitakin ihmisiä. Valmennuksessa suunnittelen sinulle treeniohjelman, ruokavalion sekä lisäravinnesuunnitelman, sekä olemme valmennuksessa yhteydessä WhatsAppin kautta varmistaaksemme koko ajan sen, että tulemme saavuttamaan sinun tavoitteesi. Eikä sinun tarvitse enää miettiä, onko ruokavaliosi kattava ja ovatko treenisi kehittäviä. Valmennuksen voit hakea nyt lähettämällä minulle yksityisviestillä puhelinnumerosi, jonka jälkeen olen sinun henkilökohtaisesti yhteydessä WhatsAppin kautta. Valitse kerrankin tänä vuonna olevasi tekijä, etkä puhuja. Anna mun auttaa sua pääsemään sun elämäs huippukuntoon ja tehdään tästä kesästä legendaarinen.